musiikkilukion vanhojen tanssia laatua 2025. Juontajinanne tänään toimii Iikka Huntus, Huntuksen Iikka, eli minä, sekä Pakkalan Emmi, eli sinä. Päästetään meidän vanhat lavalle marssipoloneesin saattelemana. Annetaan kunnon raikuvat aplodit vanhoille vasta, kun jokainen pari on päässyt omalle paikalleen, päättyäksemme epämääräisiltä taputuksilta. Mainittakoon, että tänä vuonna on pareja ennätyksellinen määrä vanhoissa, ja tässä on nyt vain osa vanhoista, mutta kuten tiedämme, niin laatu korvaa määrän. Tässä ne nyt tulevat. Vaka vanhat vanhat. Karjalainen ja Kasperi Saarikettu. Miila Koskimäki ja Eerik Keränen. Aili Huusko ja Toivo Paavola. Aino Alakoski ja Luoman Nooa. Pinja Lehtimäki ja Angel Borisov. Anna Lahtinen ja Eero Tammi. Jannike Tainio ja Nuutti Saari. Taru Kauppinen ja Venla Himmelä. Elli Jylhä ja Eetu Jylhä. Heta Himmelä ja Eerika Haukkavuori. Virtasen Eeva ja Jarkko Korvinen. Emma Kauppinen ja Neo Kuorikoski. Kerttu Känsälä ja Erkki Virkkala. Emilia Hanhikangas ja Suvi Leikkari. Henna-Sofia Kivelä ja Moona Myllymäki. Ella Hanhikoski ja Joona Jussinmäki. Alisa Luhtasela ja Sulo Jylhä. Eveliina Kainulainen ja Remus Pöppönen.
Vanhojen tansseista perinteenä on tehty havaintoja jo vuodelta 1573. Tällöin vanhoja tansseja nimitettiin poloneesi-nimellä. Alkuaan tanssia katsottiin säädyttömäksi ja jopa rumaksi. 1573-luvusta on kuin onkin kuitenkin vierähtänyt jo hetki aikaa ja moni asia on muuttunut. Täten uusia tansseja on syntynyt ja vanhoja jäänyt unholaan. Ehkä hyvä niin. Ajan kuluessa avoimesta tanssiotteesta, kuten menuetissa, luovuttiin ja alettiin tanssimaan suljetussa tanssiotteessa, kuten valssia ja polkkaa. Katseet suunnattiin uuteen maailmaan, Yhdysvaltoihin, missä uudet tanssit ja uudet rytmit saavat jalansijaan. Vanhojan valmentamassa vanhojen tansseihin on toiminut lukiomme huikeat, taitavat ja varsin kokeneet liikunnanopettajat Jaana Pekkarinen sekä Kalle Hallik. Ilman heitä eivät vanhat selviäisi. Avajaisvalssissa musiikkina on päädytty käyttämään polkkamasurkaa, joka ei nimensä mukaisesti edes ole valssi, mutta kappaleen tahtiin sopii silti valssata. Koreografia tähän tanssiin on suunniteltu vanhojen tanssin luonteen mukaiseksi. Poikkeuksena monista tansseista tämä tanssi esitetään avoriveissä. Kohta näette, mitä se tarkoittaa. Olkaapa hyvät. Eiköhän mennä tangon ihmeelliseen maailmaan. Tango, ja vielä tarkemmin kuviotango, on kotoisin Etelä-Amerikasta, Argentiinasta, Buenos Airesista 1870-luvun lopulta. Tangon suosio kasvoi Euroopassa 1900-luvun alkupuolella, erityisesti Ranskassa, josta selvisi muihinkin Euroopan maihin. Tämän tangon askeleet on sovitettu tango jalousiin musiikkiin. Buenos Aires tarkoittaa muuten hyvät ilmat suomeksi. Se on kiinnostavaa. Olkaa hyvät.
Sitten valssia Espanjasta. Pas d'Espagne, alkuaan espanjalainen kansantanssi, espanjalainen valssi, sievisteltiin salonkikelpoiseksi 1840-luvulla. Surullista oli se, että Pas d'Espagnen suosio oli suhteellisen lyhytaikainen, mutta akateemisissa juhlissa Pas d'Espagnen on tanssittu itseoikeutettuna juhlatanssina kauniine vuoroinen yhä vieläkin. Katsotaan, pystyykö meidän vanhat tähän. Olkaa hyvä. Suunnataan katseet kohti Teksasia. Musiikkina Texasin ruusu-nimisessä tanssissa on Rednecks Cotton Eye Joe. Tämä tanssi, Texasin ruusu siis, tuli vaihtokauppana Toholammilta, eräältä lukion liikunnan opettajalta. Samalla kun he halusivat opeteltavakseen Kaustisella perinteisesti tanssitun Brighton Mixerin. Jos täällä on toholampilaisia, niin mukava tehdä kanssanne yhteistyötä. YouTubesta tätä samaa tanssia on bongattu opetettavan aiemmin ainakin Mikkelissä, eli mikään täysin tuntematon vanha tanssi ei ole kyseessä. Tanssin taustatarina ei kuitenkaan ole tiedossa, joten aika tuntematon siis. Olkaa hyvä. If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Siinä oli vauhtia. Seuraavaksi Short Cake. Kerrotko siitä, Enni? Se on peräisin Yhdysvalloista Kaliforniasta 1948 vuodelta. Kyseessä on oikein hupaisa ja vauhdikas tanssi. Siinäpä se. Olkaa hyvä, vanhat. Virginia Reel tulee seuraavaksi. Virginia Reel on hyvin suosittu solatanssi. Solatanssi, jonka alkuperäismaasta kilpailevat niin Skotlanti, Irlanti, Englanti ja Amerikka myöskin. Jos jotain, niin Skotlannissa on tiedetty tanssittaneen Virginia Reelia hyvin tarkan arvion mukaan 1801-luvulla ja vuotta myöhemmin Englannissa. Tällöin tanssia kutsuttiin nimellä Sir Roger de Coverley, ja se kuului pitkän ajan joulutansseihin ja lasten juhlien viettoon. Tanssiin kuuluu kaikkien tanssima reel-vuoro, josta tanssi sai nimensäkin. Amerikassa tämä vauhdikas tanssi eli vuosikymmenet Virginia Reel nimellä. Sitä tanssitaan vielä nytkin hyvin yleisesti liikuntaseuroissa, kouluissa sekä vanhojen päivän tanssiaisissa, kuten nyt. Antaa mennä.
Seuraavaksi Pompadour. Pompadour on ranskalainen hienosteleva salonkitanssi, jota tanssitaan usein lukion vanhojen tansseissa. Pompadouria tanssitaan yleensä paripiirissä, jossa viejät ovat sisäpiirissä, seuraajat ulkopiirissä. Pompadouria tanssitaan joskus myös paririveissä, tätä ei kuitenkaan meidän vanhat tee. Olkaa hyvä. Sitten Brighton Mixer. Brighton Mixer on amerikkalainen latotanssi. Ties mitä se tarkoittaa. Noin 1950-luvulta. Sen tarkempi alkuperä on tuntematon, mutta sitä on tanssittu kaustilla vanhojen tansseissa vuosikymmeniä. Jotain omaa meilläkin siis näihin tansseihin. Voidaan puhua jopa paikallisesta perinteestä. Jos tähän mennessä ei vanhoilla ole vielä kuuma, niin kohta voi olla havaittavissa muutamia hikikarpaloita. Olkaa hyvät.
Koska luovuus kukoistaa lukiossamme, ovat meidän vanhat, ihanat vanhamme lyöneet viisaat päänsä yhteen ja luoneet oman tanssikoreografian omine musiikkivalintoineen. Yhdeltä edeltävältä vanhojen tanssien juontajalta kuulimme, että osa vanhoista ovat ottaneet tehtäväkseen suunnitella koreografiaa, toki muiden mielipiteet huomioiden. Kuulemma nämä kyseiset koreografian suunnittelijat ovat aika eteviä tanssijoita ja taitavat jopa harrastaa. Olkaa hyvät. Postin pate, joka sen luo. Pate sekä kissa heti huomenissa tyhjentävät postin laatikon.
Ihan vaan Jos mennä suu 2 tonnia, sit saa pelkästään tänä pommi. Jos mennä suu 2 tonnia, sit saa pelkästään tänä pommi. Tänään oli loppupäivä. Mä oon tulipallo. Mitä tänään koulussa oppi poika pelaava päinen? Mitä se tietää, ettei sydäntä voi nähdä? Elämään, jota käsketään elämään. Hoitamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Vins, unelmoida jos sä voit. Se sulle molemmat peliä on kuolla. Edessämme jossain mennään, mutta ajetaan hiilettaan. Toivon ettei matka pois ollenkaan. Vanhan valot taivaalaiskoon kyötänyt jo iltalla. Mä suljen silmäni ja nukahdan sun viereen viimein. I just wanna be Kyllä tämä on parasta. Herran jestas. Seuraavaksi kerron teille, ketkä oli koreografiatiimissä tähän omaan tanssiin. Siihen kuuluivat Tuuli Heikkilä, Elsa Marella Luoto, Eero Veikko Nissilä, Helmi Riihimäki, Sofia Äijö, Sara Äijö, Hanna Riihimäki, Aada Luotsinen, Sara Paavola, Mia Huhtakangas ja Hilma Karjalainen. Ja musiikkeja oli tekemässä Erkki Virkkala sekä Eeva Virtanen. Aivan aplodit. Seuraavaksi voimme ottaa ryhmäkuvan. Eli ei ryhmäkuvaa. Otetaan isot aplodit koko porukalle.
seuraavaksi pyydämmekin lavalle meidän rakkaamme rehtorin Ilona Salomaa Uusitalon. No niin, ensin meni silmälasit huuruun ja sitten meni viluväreet ja sitten tuli tämmöinen sanattomuus, en tiedä missä järjestyksessä, mutta kun te olette niin taitavia ja upeita. Mä oon ihan hengästynytkin, kun mä oon tuossa eläytynyt teidän mukananne tähän. Mutta vakavasti puhuen, niin me olemme tosiaan nyt kokoontuneet viettämään Kaustisen musiikkilukion vanhojen tansseja vuosimallia 2025. Ja tämä päivä on erityinen etappi teille toisen vuosikurssin opiskelijoille. Tänä iltana tanssilattialla koreilette te, koulumme kakkosluokkalaiset, jotka nyt apien poistuttua eilen saatte kohta kunnian olla koulumme vanhimpia, kuten tuolla seinällä lukee. Ja te olette nyt opiskelijoiden vallan korokkeella, arvokkaita vanhoja, mutta samalla myös tärkeitä esikuvia nuoremmille eli niille ykkösille. Tämän illan eteen on tehty paljon. On hankittu juhlavia mekkoja, pukuja, frakkeja, tehty kampauksia, värvätty apulaisia ja ennen kaikkea harjoiteltu näitä upeita tansseja. Vanhojen tanssit symboloivat paitsi lukioperinteitä, myös yhteistyötä, harjoittelua ja sitoutumista, mitä me olemme tänä iltana täällä nähneet. Olette kuluneiden viikkojen aikana panostaneet harjoituksiin, oppineet uusia taitoja ja rakentaneet yhdessä kokemuksen, joka jää nyt muistoihinne loppuelämäksenne. Ja tämä on myös osoitus siitä, mitä sinnikkyydellä ja yhteistyöllä voidaan saavuttaa. Tanssin harmonia, kauneus ja ilo syntyvät vain, kun kaikki osallistuvat ja tekevät osansa. Ja kaikki tämä uurastus palkitaan nyt, kun saatte nauttia olostanne huomion keskipisteenä. Vanhojen päivä on askel lähemmäs apivuotta, kirjoituksia sekä samalla aikuisuutta. Ja vanhoina alatte olla aikuisuuden kynnyksellä. Osa teistä on jo täysi-ikäisiä ja muut saavuttavat sen kohta. Täysi-ikäisyys ja siitä seuraava aikuisuus tuovat paljon mahdollisuuksia, mutta sitten tietysti myös sitä vastuuta. Ja vastuun keskellä uurastusta kantavat nuoruuden haaveet ja tavoitteet. Tämä juhlapäivä on paitsi teille itsellenne, myös kiitos opettajillenne ja tanssinohjaajille Jaana Pekkariselle ja Kalle Halliikille. Kiitos myös perheille ja ystäville, jotka olette tukeneet nuoria ja nyt jaatte tämän hetken heidän kanssaan. Antakaa tämän jälkeen vielä hetken musiikin viedä ja nauttikaa tanssin ilosta ja luokaa muistoja näiden meidän ihanien kakkostemme kanssa. Mutta nyt lopuksi tänä päivänä tässä salissa minulle suotuin valtuuksin julistan teidät toisen vuosikurssin opiskelijat Kaustisen musiikkilukion vanhoiksi. Valta on teidän! Kiitos Okko. Nyt voimme ottaa ryhmäkuvan. Jos siis joku jo napsaisi kuvan, niin ei se mitään. Otetaan toinen. Mä en ole ihan varma, miten tämä toteutetaan, mutta saa napsasta. Tässä mainittakoon vielä ennen loppufinaalia, että toki, koska kuvat on ihania ja kaikki niitä haluaa muistella ja ottaa ja niin edespäin, niin otetaan ne kuitenkin esimerkiksi tuolla sillan alla. siis KTK-sillan alla tuossa missä on taidenäyttely ollut joskus. Koska siellä on ensinnäkin erinomainen valaistus, terveisin Susanna Salokannel, mutta ettei tähän tule semmoista valtavaa tungosta, niin otetaan ne siellä.
Mutta nyt on aika yleisövalssien, eli kaikkien lempiosuuden. Eli vanhat saa nyt hakea pareja yleisöstä ja pelimaan.